Elikkä tänään ollaan Kiteen rantakentällä. Jymy pelasi tänä päivänä vierasjoukkueena todella kuumassa kelissä Kiteitä vastaan pitkän kaavan kautta semmoisen 3-tuntisen rallin, joka onneksi hienon suorittamisen päätteeksi kääntyi tänään Jymylle jaksoin 1-2. Juoksut meni tänään 5-7, 6-2 ja 0-1. Jaha, semmoista. Näin. Lähdetään ottaa tämän päivän otteluun kiinni ensimmäisenä lehdistötilaisuuden kautta. Lehdistöstä löytyy tänä päivänä 2 kappaletta pelaajaa ja 2 kappaletta pelinjohtajaa. Ja ensimmäisenä haastateltiinkin Lehikoisen Jonia, joka ei olevina ikinä pelannut näin raskasta peliä. Liekko pitää paikkansa, mutta käydään kuuntelemaan Jonin mietteet. No joo, kyllä aika pehmyt pää on tuon lämmön jälkeen. Oli raskas, todella raskas. En ole noin raskasta peliä varmaan ikinä. Milläs mietteet, saatko monta piste kuitenkin? Sillä no joo, piste sen ihan sinänsä tyytyväinen, mutta että todella paljon jäi harmittaa tuo, kun 2-2 peliä ja voitto käsissä, niin sitten annettiin etupuolelta siinä juoksu. Oli vähän niin kuin voitto käsissä, mutta ei tän. Roope sen sijaan kokeneena kaverina niin totesi, että yksi huono vuoro, sen lisäksi erittäin hyvä peli, iso määrä tilanteita. Lähdetään kuuntelemaan Roopen mietteet. No raskas peli ja yhtä Kiteen luku sisävuoroa lukuun ottamatta, niin kun näkee noista tilanteistakin, niin hyvinhän me oltiin pelillä. Toki viimeisen vuoro piti toisessa jaksolla tähän juoksusta, että voitettiin, että Kite oli voitossa kiinni. Ja tiukkoihin paikkoihin tuli sitten hyviä onnistumisia tänään, että siinä mielessä pitää olla tyytyväinen kyllä. Että ihan hyviä vetoja. Tuuvo lähti sen sijaan tikkarivertauksilla lähestymään tämän päivän peliä. Ja taisi ottaa semmoisen kannan, että se tikkari oli niinku tossa, mutta sieltä se vaan vetäisiin poikkeen. Ja Kite pääsee vähän huilaamaan, niin käydään ottaa Tuuvan mietteet tästä kokonaisuudesta. Eka jakso oli hyvä, kun pystyttiin pitämään sen johto. Ja toinen kiinni, pikkasen pehmeitä sisällä oltiin sitten siinä tuo toinen jakso. Ja tarkka juttu, että vähän oli semmoinen, että tikkari meinas olla jo meillä. Mutta sitten Sotkamo jossain mielessä vähän rutiinilla, että onhan heidän tehot on aika hurjat. Että siinä mielessä tilastoja kun katsoo, niin oikein joukkue voitti, mutta siinä olisi voinut käydä toisinkin. Että aika lähellä oltiin voittaa. Jani puolestaan ties nostaa tämmöisen tilastofaktan, täsmällisen tilastofaktan esiin. Että tämä oli muuten ensimmäinen kerta, kun Sotkamo Jymy voittaa Kiteen pallon tällä koko vuosikymmenellä. Ja sen lisäksi tilannemäärä tyydytti hyvinkin paljon Jani. No. Tuossa Roope totesikin tuo yhden meidän heikon vuoro ja siinä hyvin kyllä Kite hyökkäsi ja me ei tullut valmiita siihen ja sillä tavalla pikkusen yllätettiin housutkin tuossa ja sitten siihen tuli sitten näitä virheet myöskin, toki hyviä lyöntejäkin, että se yhtä ulkovuoroa lukuun ottamatta niin tosi hyvä ottelu, 25-3 tilanne, että vastustellaan 14 tällä kentällä, niin pitää olla kyllä tosi tyytyväinen ja tämähän oli nyt sitten tämä vuosikymmenen ensimmäinen voitto Kiteen pallosta Jymyllä. Hieno homma, voitettiin. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä mietteet semmoiselta herrasmieheltä kuin Laakson Tonilta, joka on alkanut lyödä palloa ihan pirulujaa viime aikoina ja niin löi muuten tänäänkin. Tonolla on muutama juttu vielä kerrottavan. Tropiikkikausi totaalisesti avattu Kiteen plus 47 asteen lämpötilassa. Tuntuuko se siltä ja mitä se ties Jani ennakolta kertoo voiton avaimeksi tälle päivälle? No ei omat hyvät suoritukset ja ne pelattiin yksi huono ulkovuoro tuossa ekalla jaksolla, niin lahjoitettiin sitten sitä myöten yksi piste, mutta onneksi sitten tarpeeksi tuli niitä hyviä suorituksia ja 2 pistettä lähtee mukaan. Joo, en tiedä paljon oli lämpötila, mutta miltä se tuntui, millä lämmöltä? Se tuntui just siltä, että sitä oli paljon. Kelistä huolimatta, niin toinen vuoro. Kyyti oli sanalla sanoen melko kylmä, kun Kite alkoi myllyttää siinä aloittavalla. Mitä tapahtui ensinkin siinä ja miten summaisit ensimmäisen jakson? No se oli just se yksi huono ulkovuoro ja siinä tuli huolimattomuusvirheitä ja lähti sitten se rullaamaan siinä, että eipä siinä sen. Yksi huono ulkovuoro ja ei päästy ihan sitten rinnalle ja ohi. Okei. Sitten tämmönen katsoja kiinnostava kysymys. Miten se ihan rehellisesti näin pelaajan silmin menee? Tuommoinen, että kaveri tekee 6 juoksua, saa sen rallin päälle. Onko siinä pelaajana ihan täys usko, että eihän tässä ole muuta kuin vaan? Luotetaan ja tehdään. Tää on helppo voittaa tämä jakso. No ei varmaan aina ole, mutta kyllä tänään ainakin oli vielä. Että niin hyvä lyöntikeli, että kyllä sen ajattelin, että ihan niin kuin ei tarvii edes läpi lyö, että yksitellen, että päästään ja päästiinhän myös siihen lähelle, mutta ei päästy ihan sitten rinnalle kummiskaan. Näin. Voitaisiin varmaan sanoa, että toisella jaksolla nähtiin
toisen aloittavan tynkävuoroon lukuun ottamatta kentällä hivenen perinteisempi jymy. Kerrohan toisessa joutessa, että mitä kävitte kopissa läpi? Millaisia keskusteluja? No siis kyllä se varmaan ketutti kaikkia tuo jaksotappio niin paljon, että ihan itse kukin otti itsensä niskasta kiinni ja sitten tuota saatiin pari juoksua siihen jaksoon alkuun, niin se lähti hyvin siitä ja saatiin piettyä se sitten itsellemme se jakso. Se oli ihan hallinnassa kumminkin tuntui, että koko ajan meillä. Jääkö siinä sitten semmoinen fiilis superin mennessä, että tämä on teidän juttu? No kyllä siinä tuntui siltä, että ei meillä nyt niinku mitään hätää ollut, että tuota. Kyllä se alkoi tuntua mitä pitämällä peli meni, että tämä on meidän peli. Alright, mennään sitten miehen omiin suorituksiin. Sulla oli taas tänään aika hyvin lyöntikepissä ja tuntui, että viime peleissä tämmöinen suunta on ollut, niin onko huomio oikein, miltä tuntuu oma lyöminen? No ihan paremmalta koko ajan on tuntunut, mutta kyllä siinä vieläkin on parannettavaa tietenkin, että tuota pikkuhiljaa hyvää tulee, että eihän niitä nyt kaikkia huippupelejä kannata tässä alkukaudesta pelatakaan. Hyvä pointti. Oliko tänään jotain paikkoja katsottu? Näin niin yleisöä kiinnostavaa. Missä oli ne sinun niin sanotut katsotut lyöntipaikat? No en mä kyllä kattonut ainakaan yhtä paikkaa. Sinne missä on tilaa, niin pistetään pallo. Hyvällä menestyksellä selvästi. Jäikö omista suorituksista tänään joku ehdoton highlight mieleen? No ei nyt sellainen. Toisen jakson aloittava juoksu, että sen oli päättänyt, että lyön sauman puhki ja se onnistui, niin siitä se oli ihan hyvä, että saatiin siitä jakso kääntiin hyvin. Kyllä. Loppuun vielä. Ehitkö sinä huomata, tuliko Rytköselle tänään hiki? En huomannut kyllä yhtään. Vitsi, pitäisikö kysyä sinne? Luulisin, että ei tule, koska en nyt hirveästi joutunut juoksemaakaan, että minähän se tuolla aina ryynään noita pesävälillä. Kiitos, Tano. Lähdetään ryynään jututtaa. Kiitos.